eli Ovaskasen Mikko on tullut tuolta Susirajalta vieraalle. Mikko on meille uusi kasvo nyt ihan vieraannakin, sitä ei ole käynyt aikaisemmin täällä. Niin heitäpä ihan lyhyt intro, kuka olet, mistä tulet ja vaikka vähän kisahistoriaa, mitä kisoja on käynyt. Joo, Ovaskasen Mikko Joensuusta Susirajalta ja mitäs tässä? Eipä ihmeempiä. 2011 ekat kisat, novisikisat Oulussa. Satui voittamaan ne. Sitten SM oli lokakuussa, se on 2011, niin SM4 siellä ja alle 90. Sitten 2012 välivuosia yritettiin tehdä vähän lihaksiakin siinä ja ja sitten 2013 uudestaan ja sitten niin se meni aika putkeen, että karsinat Oulussa voitto ja sitten niin SM:t sitten siellä Lahdessa ja voitto ja overall ja eli kaikki pytyt ja laatuiset ikipot tuli kotiin viettiin. Sitten vielä kruunasi kaiken tuo Arnoldissa käynti sitten ja vähän näki sitä, minkälaista se maailmantaso sitten on. Siellä vaan ei sitten sijoitettu 15 parhaan joukkoon, että sijoitusta en tiedä, mikä se siellä oli, mutta yli 40 ukkoa sarjassa, että en minä viimeinenkään ollut, mutta en ollut kyllä näköjään 15 parhaan joukossa. Ei sitä mopolla mahoittanut. Juuri näin. Miten kaikilta vierailta täytyy aina kysyä kaikkien kiinnostava kysymys, milloin nähdään sinut ensi kerran? Kisaa lavoilla, onko suunnitelmia nyt sitten kisaamisen suhteen vielä löytynyt mitään lukkoon? En ole nyt vielä löynyt mitään lukkoon, kun on vähän noita hermopintätä ollut. On hermo tullut jumissa vähän muuallakin kuin päässä, niin kanssa saadaan pellit avattua kunnolla. Ja sitten kisatta, kun on lihasmassaa riittävästi ja kehitystä omaan silmään tullut tarpeeksi, niin kuin edelliskerrottaan nähden, niin en minä sitä kovin pitkällekään aio jättää, mutta en ole kyllä vielä mitään löynyt lukkoonkaan. Okei, sen verran itsekin on paklannut sun treeniblogiin, että sulla oli systeemit tuolla siviilipuolellakin muuttunut paljon, että siellä omaa toimistoa on viritelty, niin kerropas tästä projektista pikkasen, millä mallilla on ja on systeemit menossa ja mitä juttuja on luvassa sillä saralla? Joo, tosissaan perustin yrityksen Fit Group Oy ja tein nykyään vaan pelkästään näitä niin sanottuja omia juttuja, eli tähän omaan reinaamiseen ja omaan kisauraan liittyviä työtehtäviä ja sitten toki valmennuksia ja ravinto-ohjelmia ja treeniohjelmia ja ihan niin kuin tämän lajin ympärillä kokonaan ja kaikki vähän mitä siihen vaan liittyy, niin siihen ja hyppäsin aika lailla uuteen hommaan, että kyllä siinäkin on omaa tekemistä ja omat stressissä tietysti siinäkin, mutta että ei sen pitäisi antaa sitä varten, että sitä oikeastaan tehtiin, että tätä pystyy paremmin tekemään. Että se tehdään täysillä ja nyt tehdään tämä täysillä. Ja eiköhän ne pystytä aika hyvin tasapainoilemaan molempien kanssa. Kyllä, ja voisin kuvitella, että aika lailla mieleistä hommaa on pääset tavallaan niin harrastuksen tietyllä lailla ja työnyt yhdistää sitten. Ja sitten vielä joku siitä maksaa, niin eikä tuo parempaa tilannetta äkkisestä voi olla. Joo, sehän se onkin. Kaikkein paras on, kun aina olisi voinutkin. Ja kaikki, ketkä pystyis vaan silleen, että harrastuksen ja työn pystyis yhdistämään, niin se olisi kyllä kaikkein paras. Omat kommervenkkinsä siinä on, mutta niin ottaa vähän silleen, koettais vähän välillä rennommin nekin asiat, niin saattais paremmin mennä eikä stressaa. Tänään teillä on Jerry Ossi ja Kotipohjan Pekan kanssa tuossa seminaaria ja treeniryhmää luvassa. Ja alustavasti silloin jotakin juteltiin, että meidän omaa treeniä vedetä siinä seminaarin jälkeen. Oletko vielä päättänyt mitään lihasryhmiä reenaan, että millä systeemillä toteuta tämän kuvion tänään? Itse asiassa tajan reinaamaan nyt minäkin, kun kerran kaikki muuttiin vetelleen, niin reinaamaan tässä ja jääpä sitten se seminaarin jälkeinen aika, niin voi vähän ohjella, jos joku haluaa vaan vinkkejä kysellä, niin onpahan siihen käytettävissä. Mutta nyt minä vähän menisin, taisi itse asiassa Jerryhin tehdä noita olkapäätä ja ojenteja sama reini, jos mullahin ja en tiedä, jos on vähän hauiksi ja hipetellyt vähän siihen päälle, niin olisipahan lapasit, jos pumpissa siellä seminaarissa sen näyttäisiin. Poikien sloganhan on Lisseen levy ja tullaan varmaan näkemään tämänkin päivän treenissä vielä tossa. Thank you.
tuo alasyleisten tuo painon. Ei tuo ojennus eikä muuta. Kokeilla. Kokeilla. No niin, palaamme ennen. On näitä tehty ennen. Eli Ovaskaisen Mikko, Mr. Olkapää täällä heiluskelulla. Mitäs kuuluu? Terve ensinnäkin. Terve, terve. Olit lomalla vähän aikaa. No joo, treenilomalla. Kävit hakkeen lihaksia Taimaassa. Niin. Se tuli kato yli vuosi sitten varattu se matka. Ja eihän mulla nyt tähän tilanteeseen oikeastaan ole sopinut tässä. Nyt alkaa vasta vaivat vähän hennittää ja alkaa palautumaan dietistä. Ja pitäis ruveta peltiä aukaisemman kunnolla reeneihin. Ja sit pitäis lähteä niihin perkeleen pattajalle. No minä ajattelin yhdistä sitten se, että me viin sen aika pitkälti treenilomalla sinne. Sieltä tuli 5 kiloa puhasta lihasmassa takaa haettu. Olen kokenut samaa. Sulla oli jotakin ongelmia. Niin, on hermo. Vähän oikea puoli on pikkusen hermo vähän pintissä tulee ja nyt on vähän muualoihin hermovikkaa kuin päässä. Niitä on nyt niin, oikeastaan kisojen jälkeen niin, paikkailtu niitä. Fyssarin kautta paljon on pinteitä siellä, mutta paljon on saatu auki ja pikkuhiljaa koko ajan mennään parempaan suuntaan. Että niitä kun ei voi härkkiä liikaa, kun ne ärtyy sit siitä käsittelystä. Niin. Nyt kun just sanoo, että 80 kiloa jäi rinnalle penkisäkin, että aika pahoja pinteitä siellä on ollut tai jotakin häikkiä. Että jos joku ylifiksu katsoo blogia, niin kertokaa meille, miten saa heti pois sen. Niin, heti. Se on nyt vähän, kun meikäläisen reini on aina perustunut punnaruksin paljon, niin ne on nyt vähän niinku sillä tavalla pois pelistä, mutta toisaalta mahtaa olla ihan hyvähin välillä ja eikä tuon, en tuo olkapääosasto mulla ole välttämättä, jos ei niin hirveästi punnerteliskaan. Niin. Onneksi ei ole alaruoppaa vaikuttanut millään tavalla, niin se on se eniten, mihinkä pitää keskittyä muutenkin. Niin onneksi ei ole sen ihan kaikkea pystyy aivan täysillä tekemään. Itse asiassa, kun sitä nyt ollaan lantia käsitelty, se on siirtynyt se oikealle mulle paikalle. Patara tutareisi osasta. Herottaa sieltä. Joo, niin voimat on kasvunut tosi rajusti sinne. Just sinne minnekin pitääkin itse asiassa. Niin. Ei ole sinänsä, se ei ole häirinnyt muuta, mutta tietysti pikkasenhan se täällä jyllää, kun ei pääse niin sanotusti täysin tekemään. Onneksi ei ole tullut tänne. Tänne jos olisi tullut, se olisi ollut kova paikka. On hyvä, että minun tarvii pystyy tekemään. Yläroppa nyt pysyy kuitenkin jollakin niin, tavalla. Niin justi se. Sitten kun se ei vaikuta mihinkään muuhun kuin niihin punneruksiin. Miten kisahommat? Sitten kun on lihaksi. Kaikilla samaa vastaus. Kolemanikin sanomaan on. Jotenkin tullut, että nyt syksy tuntuu tulevan liian nopeasti. Tuntuu, että ei saa niinku itselleen sitä riittävää. Se pitää saada se drive päälle, se invincible olo reeneihin. Ja jos ei oikein nyt vasta alkaa syttymään, niin tässä ei oikein monta kuukautta kerkkisi paukotella. Mikä kisa on syksyllä? Kysä on SM, tänne on aina. Miksi sinne? Ei tohtoriksi vaan tarvitse lukea kahta kertaa. Ei, tietysti, mutta... Ai niin, että miksi? Niin, tietysti. Tähän voi mikään. Tää lähinnä... Taisi se Arnoldi olisi kuitenkin. Niin, kyllä. Mutta niin Joo. Ei sitä lopulla mahdottomia jo. En minä pitkälle sitä aio jättää, kun se nyt kerran on päässyt putkessa päästy hyvää, niin se pitäisi kisata suht usein, mutta niin sitten toisaalta pitää saada sitä kehitystä. Samaa pakettia en tule näyttämään sitä aina uudestaan. Se pitää olla vahvaa. Niin. Oli se olkoon se mestaruudesta, aina vielä onnittelut. Ei mitään, mitä jatkaa reeneä. Kurjat on massat, niin olet. Mukavalla näin pieni nykyään, on niin kevyt. Tuohan tässä avataan pellit kunnolla, jos se Se on. Se on myös. Käykö? Kyllä! Hyvät setit, hei. Kiitos. Aivan helvetin hyvät setit. Perästä kuuluu, kun huomaatte...